Paljon paljon yritetään morjesta, on aika pelata mikäs muukaan kuin Alan Wake 2. Alan Wake, elikkä Alan itkee. Sen verran pelottava tämä kulma on. Kuulemien mukaan mä en hirveästi tiedä tästä pelistä, enkä tiedä ykkösestäkään muuta kuin sen, että tässä on pimeä tunnelma ja osoitellaan taskulampuilla. Mutta jos nämä kaikki arvostelut pitävät paikkansa, niin kyseessä on mestariteos. Nyt otetaan ensimmäiset fiilikset niin kutsutusta mestariteoksesta ja katsotaan, pitääkö kaikki paikkansa vai onko ostettu sikaa säkissä. New game. Story normal hard. Mennään normaalilla, se on se meidän vakio aina lähettää Resident Evilisekin aina sillä keskimmällä vaikeustasolla. Mulla pätki jo tää lattausruutu, mutta tietääköhän tää hyvää vai huono. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Hän on ilmeisesti Alan, eikö vaan? In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Olet oikeassa. Sen verran mä tiedän, että Alan Wakehan on siis ilmeisesti tässä pelissä kauhukirjailija. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. Ei, please. This story is a monster. Ei, please. Ei, please, mä pihaan monsterit. Oi, sehän on... Monsters wear many faces. Holy moly, sehän oli peura uimassa. Ihan leppoisana. Leppoisa peura siellä oli vaan aamu-uinnilla. Eihän tässä ole mitään pelottaa. Oi, kukas vittu sinä olet? Meikä Halloween-juhlien jälkeen. Eikä mä nyt tällä pelaa, saatana. Mitä vittua? Mikä tää on? Seppo Taalasmaa. Kerrankin hahmo, mihin mä voin samaistua. Ei tarvi aina olla mitään buffed up action heroja, vaan tässä on tässä on... Se on samanlainen tukkakin kuin mulla ja samanlainen perse. Okei. Ja Tuusulan järvestä näköjään herättiin, eiköhän me jatketa matkaa tästä nyt sitten. Kömmitään täältä vitun suolta nyt jonnekin. Pystytäänkö mä juoksee? Ei. Aluksi vaan varmaan ihan chippailla ja chäppäillä normaalisti, kyllä. Köntisä kunnossa ollaan, varmaan voi apua. Onko siellä joku poliisi? No auttakaa mua. Seuraa. Oi mikä vittu täältä kuuluu. Tässä on kyllä kiva tuommoinen sarjakuvamainen grafiikka. Ainakin tää aluksi pyörii ja nää ihan hyvin. Tää näyttää kyllä aika hyvältä. Mä katsoin noita asetuksia. Ne oli about mediumilla ja loviilla, mutta ei tässä nyt hirveästi vielä oikein näe mitään. Tää on niin pimeä. Mä arvasin, että täällä on niin pimeä meininki, että... Mihin me nyt mennään? Kyllä tää on nyt, tässä on joku suomonsteri kyseessä. Sitä se naapuri mullekin aina sanoo, kun mä kömmin bileillan jälkeen kotiin. Sieltä se suomonsteri taas. Mikä vittu se oli? Peura perkele, heitä sut tonne. Tää vittua. Eikö ne anna rauhansa kävellä edes metäänsä minun? Mikä täällä murisee? Sprint. Ai niin toggle, ei tarvitse painaa edes pohjoisa, okei. Okay.
Se melkoinen sprinttaalija oot kyllä. Usain poltti suorastaan. No. Oi saa. Mikä vittu siinä on? Pitääkö me mennä tonne? Ei varmaan. Sprintataan, no niin, ja sit lähettiin. Pallit siellä vaan heiluu. Ei ne onneksi heilu. Ei nyt sen verran. Ei ihan Red Dead Redemptionista otettu malliin. Mikäs meillä täällä nyt sitten? Mikäs meillä täällä? Täällä on joku infotaulu. Odi! Hetkinen, onks teillä nyt jotkut puukot? Ette te ole poliiseja? Fucking god. Kuko jytisee? Aha! Oli siellä poliisejakin, no niin. Nuutana, ne repii sydämen. Mitä se sanoo? Where's the rest of the stuff? Se repii siltä sydämen irti. Missä loput? Missä toinen sydän? Ja ilmeisesti poliisit nyt sitten todisti tämän tapahtuman, mutta miksi ne ampunut? Niillä oli pyssyjä. Tässä on jykevät soundit. Atana, jos väsytti, niin ei väsytä enää. Let's go. Ilkka Villi, Melanie Liburd, Matthew Porretta. Hey kiddo, how are you? Sam Lake, eikö se on Max Payne? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault. People get all murdery. Tammisen Joonas on What happened? roduussannut Just tämän. Hyvä. work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No Kärmisen spoilers. Antti on teknologidirektorina I'll let tässä. you get back Aika to the show. asiallista. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. Work Say trip. hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? Onko se Logan Paul? I will. Bye, kiddo. Bye. Hei, Max Paynehän se siellä. Mitä vittua? Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Siis onko se oikeesti Max Payne? Siis tässä Loreessakin, eikä se voi olla. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Sano nyt sen nimi. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Mikä se nimi on? Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Ei se sano sitä. Se ei sano. Se ei sano, se tiisaa. Ai vittu mikä tiisi. Sano nyt, onko se Max Payne vai ei. Mulla ei oo mitään hätää, jos Max Payne on mun backupi. Cauldron Lake. Time to get to work. Cauldron Lake. Elikkä amme. Eiku mikä kattila järvi. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car,
So where's the deputy? Hän on kuollut. Eaten by a bear? I'll check out that map. Invitation. Nice. Where are we invited to? Se ehkä selviää. Worth memorizing before we get swallowed up by the Olet oikeassa, Max. I should take a look at that map. Alright, lähdetään katsomaan mitä kartassa on sanottu. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Mullikan. No niin, nyt meillä on kartta. Ootas nyt, missä me ollaan täällä? Bony-legged path. Joo, tuolla on aika vaikuttaisi tämmöistä vuokramökkejä. No niin, mennäänpäs, Max. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. Yes. You're half right. Mulla on backupina. Anderson. Se oli Casey. Ei se ollut Max Payne. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Alex Casey, joo. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. No niin, eihän I nyt just nainen figured voi that, johtaa you know, Casey. Federal Potka agents sen right munille here for sun. me. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Hän voi varmaan sitten lähteä kotiin. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. No jörnimässä olivat. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Tämähän on oikein tämmönen investigation-peli. Jes, me päästään tutkiin oikein. Joo. Päästään viistojyräileen. There are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, Mitä? inside. Joo. Voihan sen nuinkin sanoa. I want to see the body. How do we get Outside there? the victim's Oh, person. sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Eiköhän täällä jotakin teinejä oo. Aina pitää olla, jos on joku sulettu alue, niin että kun teinit haluaa mennä sinne. Tekee ilkeyksiä. Tuleeko Max mukana? Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Okei. Make sure I'm seeing the clues clearly. Case board inside the mind place. The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Siis tässä on oikeasti tämmöstä oikein niinku The facts are on the board. salapoliisi jutskailua. Vittu. Case board. Everything we know about the previous murders. Ted Lane. Hammaslääkäri. Puukotettu perseeseen. Wendy Davis. Opettaja. Turvonnut. Ruumis. Nämä on oikeita kuvia. Onkohan nämä AIlla tehty? Percy Wolf. Store owner. Bruising heart removed. Oliko tää se, millä me äsken kömmittiin siltä suolta? Okei, ja sitten murder method. 3 nyt on siis ruumista. Okei. Bloating only commonly in bodies, but not cause of death. Okei. Chest trauma, exposed to water, post-mortem. Eli niitä on nakeltu, siis niitä on yritetty hukuttaa sitten vissiin, tai jätetty jonnekin järveen, mutta sitten tää yksi nousi siltä ylös, ja sitten ne meni puukot. Bruising on wrist and legs. Eli niitä on varmaan sitten sidottu. Deep gas in chest. Eli sydän kaivettu irti. Kaikki on bloating. Vai onko niille syötetty jotain? Ei saatana. Killer profile, postmortem tattooing, eli johon jotakin merkkejä. Have no discernible common traits. Nothing apparent in common, okei. Okay. Killer may be a sportsman or hunter. Osaa kaivaa ihmisen sydämen irti. Voihan se olla joku kirurgikin. Eiköhän meillä ole kaikki kunnossa. Already hard at work, Anderson. Close to cracking it?
We're just getting started. Aika Let's head seamless down the toi hill to the crime scene. siirtyminen tuolta Mind Placeista. Fucking nature. Fuck. No on tää kyllä, täytyy sanoa, että on tää kyllä on tää hienon näköinen näillä low- ja medium-asetuksillakin. Miltähän tää nyt vittu näyttäisi oikeesti jollain high-asetuksella? Mulla tulee tästä vähän tämmönen Red Dead Redemption 2 fiilis. Näkyy tommosia isoja vuoria tuolla kaukaisuudessa. Mut siis sekinhän on helvetin hieno peli, vaikka se on, mitä se on, 5 vuotta vanha. Tuolla on joku mökkikin. No, mut kyllä me päästään tunnelmaan näilläkin asetuksilla. Mennäänpä kräkkään keissi. Tää on helppo keissi, kun on ammattilainen paikalla. Olin edellisessä Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. Oho. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Mitä niille tapahtuu? Kuoleeko ne? Niin kato, kun entisessä elämässä Anderson on ollut Pertti Viistojyrä. Tää on helppo nakki. Nakki on helppo. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not. Oho! Juukelis. Ei ehtinyt edes kissaa sanoa, ne oli jo hyppännyt. Se on entisessä elämässä ollut Max Payne. Kyllä se tietää. Mighty Mountain in the distance is no other than Mirror Peak. Siellä näkyy, oi että. Se on kunnon X-Files-tunnelmakin. Eikö tää vähän niinku oo tuohon Twin Peaksiinkin, ainakin se ykkönen. Siellä Twin Peaksista otettu vipaa ja siinäkin on vissi joku kirjailija. Mä en oo kattonut Twin Peaksia ikinä. Pitäis varmaan joskus sekin katsoa. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next Tarp? coffee's on me. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Joo, kyllä tässä on tämmönen vähän sarjakuvamainen viba. Come on, I'll show you. Tommonen siis, dikkaan kyllä tosi paljon. Näkee niinku, että siinä on käytetty, että se tulee sarjakuva mieleen, mutta sitten se on siltikin hirveän realistisen näköinen. That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. Jep. You forgot the UFO cover-ups. Those are real? You guys hiring? Mä sanoin, että tässä on X-Files-vibaakin. No niin. This is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Ihan hyvä. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Hei. Let's start by examining our guest of honor. Minä en Does this ottanut. fit the MO of the previous murders? Niin tää ei. Body is positioned on the table. Ritualistic. Sillähän näkyy peeniski siellä. Herra Jumala, tuleeko meille Twitchistä bannia nyt? First key image. See allows psycho to see active clues. The key image can be selected. Mihin se nyt tulee? Se Another menee body turns automaattisesti. up just as we arrive in town. Menee vaan automaattisesti. Coincidence? Begins a new line of investigation. Okei. Eli nuo aikaisemmat oli vaan siis edellisiä murhia ja nyt on kyse tämmöstä. Another body has been found in the woods. Perfect timing. Need to see if this is linked to the killings we are investigating. Yes. Goals. Investigate the crime scene. You can collect clues from the body to progress the investigation. The killer left the heart right next to the body. Miksi? Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Yes. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. No kyllä tää vaikuttais aika samalta. Newly discovered clues can be placed on the... Joo. Heart was removed but then left on the table near the body. Was this murder interrupted? Could have been. Elikkä ne ei ollut poliisia siis ne, jotka siellä oli ne. Joo. Niin. No mitäs jos laitat nyt ne sinne? Meneekö ne? Pitääkö ne laittaa oikeaan järjestykseen? Doesn't make sense. Meneekö se jonnekin alemmalle sitten? Ei vittu, tää on liian vaikea peli. Mä en osaa tätä. Mä en osaa olla salapoliisi.
Mä en osaa laittaa näitä tänne seinälle oikeisiin paikkoihin näitä kuvia. Tää on liian vaikea peli, mulle voi että. Pitääkö mun laittaa ne tonne? Ensimmäinen miinus tästä pelistä. But this time the heart and the straps were left behind. Jep. More clues to work with. Elikkä This joku... makes 4 murders that we know about. Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. Jep. The victim died here. Victim died here. Niin, Multiple people were here. Multiple killers? Vai multiple witnesses? Kerroppas minulle se. Mitäs täällä on? Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Oh my god. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Elikkä nää on sitten witnessejä, eikö vaan? Kyllä. Hetkinen. Killers. Ja... Bootprints indicating multiple killers. Jep. Quite the party. Scene. Crime of passion vai premeditated? Me tarvitaan vielä sitä victimistä jotain tietoa. Tiedätkö Any siitä? idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was Huh? FBI. He came to town about FBI? 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. What? Oh, and sisters. Vittu, potkasen munille sua, saatana, jos vielä kerran. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Okay. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Ja joiko kaljaa? So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. No ei selvästikään joo. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Silloin kun Alan Wake 1 julkaistiin. Makes me wonder what was going on. Ovatko he kaikki käynyt ostamassa Probably Alan Wake something this 1 town wants to forget. ja menet pelaamaan sitä kotia ja se on ollut niin hyvä peli, että kukaan I think that's everything. tai ketään For ei now ole at least. nähty enää sen Looking jälkeen. at? Not sure. Kyllä klikkaa. Kaikki klikkaa. Thornton, victims of Robert Nightingale. Kyllä. Ja sitten FBI fired him. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Jahas, ja sitten jatkuu. Premeditated or spontaneous? Spontaneous. Tripod found ja beer found. They planned for the murder to happen here. Passing Eli the time halusivat with equipment kuvata ready. sen. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Koska hän Why here? lähti Why now? ryyppyreissulle. Eikä koskaan palannut. Victim came from... Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Aha. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. You can use profiling inside Saga's mind to get inside the heads of suspects. Selvempi homma. No ilmanko tästä onkin tullut salapoliisi, kun tässä satana pystyy menneen toisten pääsissään. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Katsotaanpas tulta mielen sopukoista. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. What? Robert Nightingale came from the lake before his murder. Näppärää! Vois sanoa, että on ihan tommonen näppärää, miksi sitä sanotaan, ominaisuus, millä ratkoa murhia.
Jos pystyy tuolla lailla keksimään. Ritual Nightingale murder. was chosen as the victim. Why? Flip the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. No They kyllähän mä didn't se... see him as a person. More like a container for something. Container. Mitäs meillä täällä sitten on? Caseboard. Victim came from the lake. Why now after 13 years? Pitääkö me lähteä katsomaan? The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Hei Sam Lake. Tulepas katsomaan Sounds leikkiä. good. This is right, right? Right. Sinne sun. Well, I'll just wait here. Hyvä. Älä kuole. Try not to get killed. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the Säkin lake. juokset. Okei. Mennään Probably juoksujalakaan. looking for shelter, safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Joo, mennään. Pahavikahvit It's not that hakkee tuolta ja Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Antaa miehen Lots of uija, jos questions. haluaa. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Herra Jumala. Gives me the creeps. Mennäänkö me You sinne need to get out sisään? more. Mikä It vittu is täällä? kind of creepy though. Mikä There's täällä? a piece of paper on the ground. Mitäs jos otat? Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Otetaan lippulappuset sieltä kätteen, kätösiin ja luetaan A mitä se... page full of text on one side. Not a printout. No mitä se teksti? Written with a typewriter. Old school. Onko se Alan Waken Lines kirjoittama? scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. Eihän nyt Alan Wake It's voi for olla... us. The text is about us. The victim was one of their own. What? FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. Mitä? Accept. Even if they knew it would end up hurting them. Me pelaamme siis Someone's been watching us. Playing a sick game with us. hyvin sopii tunnelmaan nuo Epic Game This is right up my alley. Achievement Nightingale came äänet. this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Alan Wake siis kirjoittaa, mutta onko hän kirjoittanut sitä, että mä otan nyt sivuttaisaskeleen? Tiesikö, että minä otan sivuttaisaskeleen? Nyt minä otan toisen sivuttaisaskeleen. Kirjoittiko se sen tähän kirjaan? Jos hän kirjoittaa tätä tarinaa, niin tietääkö hän koko ajan, mitä me teemme? We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? Hän on vain pelinappula. These words close to my chest now. Inside. What? The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. Oh shit. I must find out what. Sydän otettiin pois ja tilalle laitettiin jotain. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Let's fucking go. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Tosta vaan pähkäilin, että jotain siellä sisällä on.
Are we characters or the audience? Niin, Witnesses to their design? sanoppa se. All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Jep. You made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Eipä Crazy tommosta. flooding down there, huh? Just like I Eipä said. tuommoista on murhetta. Let's get the body back to town. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Oh, and I've got a key Kuka on Bookers? to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Miten sattuki? Oikoreitti. Avain. Avaimen nimi oli vielä oikoreitti avain. Sillä pystyy oikaisemaan joka Let's get the asiassa. car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Hyvä, Let's try pahavi that shortcut kahville. the deputy mentioned. Niin, mä sanoin, että lähdetään pahavi kahville. Hienosti. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Tripod for a camera? Jep, mieti kun löydetään se kamera. Snuff film? Sittenhän se vasta... And why take out his heart just to throw it away? To stuff in Just to something throw it away, fine. throw it away. Niin, kamera pitäisi löytää. Sitten vähän kävi jutteleen silminnäkijöille ja sitten kamera käy hakkeen, niin löytää Here we are. jostain. Niin. Sittenhän me ollaan kuule, Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. ollaan ratkaistu koko fucking case. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these Ilman, se onkin punches sitten were ratkaisu, moving fast. ratkaisu aikaisempiin juttuja, kun I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm pystyy thrilled to be here for this telekineettisesti mystery. ratkomaan. Bright Falls, taisi olla Alan Wake 1 myös Bright Falls, jos en ihan väärin muista. Ai vitsi, mä tykkään tästä. Tää Need to on swing kyllä. by the lodge to get anything from the field office? Tässä on sitä Twin Peak-fiilistä, I'll semmoista pop there anyway. kasarifiilistä. I Tai wanna walk to the ysärifiilistä. diner, get a feel for the town. Mihin vuoteen tää sijoittuu? Oliko näillä kännyköitä? Ei ollut. Päästäkö me seikkailemaan täällä kaupungissakin? Tää on kunnon GTA. Mennään... Mitä vittuja The sillä on? diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Charlie, onko sulla antaa kahvia? Don't know, don't care. How much have you had? Morjesta. Anna kahvia. So much. Mä haluaisin asua täällä kaupungissa. Vaikka sillä nyt murhia oiskin, mutta minä kestäisin ne murhat, kunhan pääsis tämmöiseen fiilikseen. Tämmöiseen dineriin, miettikää. Aamupalalle tämmöiseen dinersiin. Vähän pannukakkua ja kahvia. Ja... Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set Kato for coffee. Max You know, I Payne, me wouldn't say saatiin no to kahvia. another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tai kavereiden kesken And Max let me Payne. just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just Putkaan deciding vaan. coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Ai jotakin piirakkaa Casey, you siellä. compare notes with the sheriff. Ai et. Take your time. Missing person cases spiked around 2010. Onko se, ketkä ne on? This was built just after. Tuollako ne on? Ketkä täällä syö piirakkaa? Nämä kaksi. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about. Pari kysymystä. Okay? Mitä te sillä teitte? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. Sinäkin. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Onks Alan Wake siis hukas?
So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives. Like some Shooting. kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Miten ne siis kuka sillä on ammuskellut? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, cult of the tree. A cult of Niin, the olisiko tree. johtuisi se siitä, että ne sanoo, että se on kultti? Oh, and then we found out. Ei! The Mitä? whole thing was terrifying. Mitä te löysitte? Kakista ulos. Nyt me lähdetään profilaamaan tota Ediä. Älkää antako minun häiritä. Mä tuijotan tässä, kun te syötte sitä piirakkaa. Ja samalla vähän luen sinun ajatuksiasi. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. Aha. Cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Anna tänne se. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Siis Alan Wake on pudonnut sinne järveen. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. No, totuus, mutta jättivät hieman kertomatta, että kumpi se nyt on. Onko se nyt sitten totuus vai ei? Kyllä se totuus varmaan on. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. No, villi veikkaus vaan. Villi veikkaus vaan. Told you not to keep that thing, Timmy. Toista henkkamaukalta joku vitosen korru. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fest. Oh God. Saga Anderson. As Kuka? I live and breathe. Joku koulukaveriko. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to you. Hetkinen. Mitä täällä on tapahtunut? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Vitun rento. TV all the time. No. Vitun rento tarjoilija kyllä. Hei, et sä oo se, jolta hukku lapsi. Mä tunnen sut. Hei, tervetuloa meidän kahvilaan. Ai et muista tapahtunutta. Koitapa muistaa oikein tarkkaan. Se on varmaan vaan semmonen trauma sulla, minkä sä oot tarkoituksella unohtanut. Mutta kyllä mä tunnen sut. Kaivan mielen sopukoista. Kyllä siellä kuollut lapsi löytyy. Oh my god. Totta kai pitää olla joku kuollut lapsi. Niin kuin ei tästä tarpeeksi karmiva tulisi muutenkin. Kiitos, en tule enää ikinä tänne kahvilaan. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Morki. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. No mistä nää niin tiedät? Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out Tehokasta. you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day.
Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff! Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Onko se she's a bit sekaisin? of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. Oli tosi weird. Best not to take it personally. Fucking weirdest thing I ever heard. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Elikkä onko tässä nyt sitten Well, this is mortuario-assistantti the tää? Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Mortuario-assistantti tulee tässä nyt sitten otettu mukaan tähän peliin. Yhdistettynä. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Minulla on tarvittavat skillsetit räplätä ja roplata ruumista. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Kiitos vitseistä. Kiitos vitseistä, Maxi. Äläkä nyt kävelkö toisiin ne pahki. Oot! Okay. Täällä on joku Let's take a look at our Erkki, patient. saatana. Aloita Max I'll sinä start tosta with the external kullista, niin inspection before performing the internal examination. minä What tutkin was the tuolta. cause of death? What other clues Täällä on could hierottu elicit olkapäitä. text? A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Se on niinku ilmetty minä. Wounds. He put up a fight. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Hetkinen, post-mortem. Siis mitä vittua, se on kuolleena tippunut sinne vetteen, sit se on siellä herännyt henkiin, sit se on tullut ylös, sit sillä on kaivettu sydän pois. Aha. They did leave something inside his chest. No mitä? There's writing on here. Sydämessäkin kirjoituksia. Can't make it out. Writing. Writings on the wall. Uusi Time to see keissi. what Nightingale's body can tell us. Otetaan auki. Anything to learn from the body. No aika paljonkin, jos minulta kysytään. Something visible inside. Looks like Nightingale put up a fight. Okay. Bloating. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. What? Doesn't add up. You stuck on me like that too. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Mitä siellä on? Killer profile. Tää menee tänne. We're Not dealing with serial. an organized group of killers, not a lone serial killer. Yes. Sitten sinne Inessiivi. Sitten Inessiivi. Mitäs me sieltä löydetään? Löytyykö sieltä jotain makoisia välipaloja? Löytyisikö sieltä jotain makoisaa? Lisää Alan Waken kirjoituksia. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Seuraava sivu. Eli me pitää sivuja nyt jahdata vaan. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was. Killing. Here he was indeed. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. What? I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No onpa hyvä, että ette kuitenkaan nakannut roski. Mitäs siellä lukee? No, wait. Tää? Sheriff? What the hell? Show me the clicker.
Mitä Pentti rupes vähän vittu riehumaan. Mitä vittu? Kylläkään te nyt pärjäätte yhdelle keski-ikäiselle juopolle, saatana. Could not see into bright light. Mitä minä oon tehnyt? Minä yritän ratkaista, että kuka sut tappoi. Mä oon sun ystävä. He's coming. Oh fuck. Oh fuck. The page is set to get into the light. Oh no. Oh. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. Oh. Oh fuck. Onks mä nyt valossa? He can't see me in the light. What? My gun's out in the hall. Gotta get it back. Oh no. Out in the hall. Safe havens will restore some of your health if you leave or attack from safe. Gotta move. Now. Mihin? Oh fuck. Oh fuck. Oh. Oh. Vanished. Vänisäs. Hän vänisäytyi. Mihin hän vänisäytyi? Voi herran jumala tätä peliä. Ärrekyyd. Ärrekyyd, mä sanon.